Joten, koska kauhun kuukausi on vielä täydessä spurtissaan, ajattelin, että nyt olisi hyvä hetki puhua hieman Universalin monsterileffoista. Mutta koska aika ei riitä kaikkien näiden arvostelemiseen erikseen, vaikkakin vaihtoehto, että teen tulevaisuudessa näistä leffoista erillisiä arvosteluja, en sulje pois, niin päätin suosiolle, että fuck it. Tehdään jotakin, mitä tällä kanavalla en ole vielä tehnyt. Top 10 lista. Ajankohtakin tuntuu aikaista hyvältä. Näiden monstereiden riipuotanut Dark Universe lähti käyntiin aiemmin tänä vuonna, joten nyt olisi hyvä hetki puhua näistä alkuperäisistä. Tämä lista oli oikeastikin hankalaa pistää kasaan, koska meikällä on iso rakkaus jokaista tämän listan leffaa kohtaan. Älkää ottako näiden leffojen listausta liian tosissanne tosin. Voi olla, että huomenna herään ja lista onkin täysin erilainen. Nämä leffat ovat vain niin hyviä. Pitäkää myös mielessänne, että nämä ovat meikäläisen suurimmat suositukset kauhugenrelle. Ja tosiaan, sanotaan se vielä, että tämä lista koskee ainoastaan Universal Studiosin suurimpia monsteriklassikoita. Leffoja kuten The Raven, Black Cat, Madcool tai Invisible Ray ei lasketa. Ei sillä etenkö suosittelisi niitä, mutta ne eivät vain ole jättäneet tarpeeksi isoa impaktia, eivätkä ole niin tunnettuja, että niitä voisi listata Draculan, Frankensteinin tai Muumion kanssa. Ja mä oikeastikin haluaisin laskea Dr. Jekyll ja Mr. Hydein ja Hunchback of Notre Damein ja sen kaltaiset leppat, mutta valitettavasti ne eivät vain ole Universalioita, eli ne diskataan. Mutta eiköhän aloiteta. Se on Top 10 Universal Monsters-leffaa. Numero 10. Creature from the Black Lagoon. Mä mietin hetken aikaa, että pitäisikö mä mun laskea tämän mukaan, mutta päädyin siihen, että miksi ei. Creature tehtiin paljon muita listan leffoja myöhemmin, mutta se on tullut niin tunnetuksi, että se jatkuvasti lasketaan mukaan tähän Universalin monsteriperheeseen. Se julkaistiin Suomessa samalla DVD-kokoelmalla kuin muut, vaikkakin tämän DVDn selässä komeilee Bride of Frankenstein. Outoa. Mutta siinä on tarpeeksi syytä laskea se mukaan. Mutta itse leffasta. Arkeologit löytävät Amazonin viidakosta fossiilisoituneen käden, joka kuuluu tuntemattomalle lajille. He lähtevät etsimään loppua tämän olennon luurangosta ja päätyvät seilaamaan mysteeriselle mustalle laguunille. Siellä he kohtaavat elävän yksilön tästä lajista ja yrittäessään pyydystää sitä, tämä olento tai gilman, kuten sitä kutsutaan, kiinnostui naisesta, joka on retkikunnalla mukana. Juoni voi olla tyypillinen monsterileffalle, mutta tämä on yksi parhaimmista esimerkkeistä, mitä tällaisilla leffoilla on tarjota. Tämä leffa näyttää todella kauniilta. Veden alla kuvattu materiaali on upeaa katseltavaa, ja by the way, tämä leffa kuvattiin aikanaan 3D:nä. Itse Gilman voi näyttää hieman cheesyltä, päivänselvä mies puvussa, mutta kohtaukset, joissa se stalkkaa jotakuta veden alla, ovat todella hyvin tehtyjä. Vahvasti suositeltu chilleri. Numero 9. Phantom of the Opera. Ei, nyt ei puhuta tästä 40-luvun Phantomista, vaan vuoden 1925 Phantomista. Lon Chaney Sr. antaa meille loistavan suorituksen Phantomina, joka asustaa Pariisin viemäreissä. Hahmon maskeeraus on uskomaton, ja todella harvoin kohtaa elokuvia, joissa hahmon kasvoilla on tällainen valta ruudulla. Chaneyn liikkeet ja kehon kieli antavat tälle hahmolle mahtavan tunnelman, jollaista yhdessäkään toisessa Phantomissa ei olla nähty. Loppuelokuvakin on hyvin rakennettu. Mysteerisyys, jonka tämä leffa pitää sisällään, on loistava. Ja vaikka kyseessä onkin mykkäelokuva, niin hahmojen dialogi on mielenkiintoista luettavaa. Oopperatalo näyttää kivalta ja viemäreissä on se goottinen tunnelma. Myöskin väritinttaukset auttavat sitä mysteeristä tunnelmaa. Numero 8. Invisible Man Returns. Sitä luuli, että jatko-osa elokuvalle, joka on niin hyvä kuin ensimmäinen Invisible Man, olisi pelkkä rahastus. Mutta tämä leffa on kaikkea muuta. Tällä kertaa näkymättömänä miehenä toimii Geoffrey Radcliffe. Mies, joka on tuomittu kuolemaan murrasta, jota hän ei tehnyt. Joten Radcliffen ystävä Frank Griffin, alkuperäisen näkymättömän miehen veli, ottaa perheen salassa pitämän näkymättömyysrohdon esille ja antaa sitä Radcliffelle. Nyt näkymätön Radcliffe pakenee vankilasta ja lähtee etsimään oikeaa murhaajaa. Tällä on kuitenkin aikaraja, koska nyt kaikki ovat tietoisia siitä, että näkymättömyysrohto tekee käyttäjän lopulta hulluksi, joten samalla kun Radcliffe tekee tutkimuksia, Frank yrittää löytää keinoa palauttaa näkyvyys ennen kuin on myöhäistä. Tämä leffa ei todellakaan ole rahastus ensimmäisestä elokuvasta.
Kaikki tässä elokuvassa kilpailee vahvasti ensimmäistä vastaan. Päähenkilö on aivan yhtä sympaattinen, erikoistehosteet ylittävät alkuperäisen ja olivat ehdokkaina Oscariin. Ja tarina on todella mielenkiintoinen, mutta se todellinen syy katsoa elokuva on yksi kauhun kahdeksasta kuninkaasta, Vincent Price, ensimmäisessä kauhuroolissaan ikinä. Tätä suoritusta voisi kuvailla samoilla sanoilla kuin itse elokuvaakin. Mahdollisesti parempi kuin alkuperäinen. Numero 7. Wolfman. Se ei ole ensimmäinen ihmissusielokuva, mutta tämä on se, josta kaikki suurimmat kliseet ovat lähteneet. Kun mä ajattelen tätä elokuvaa, niin ensimmäinen asia, mikä tulee mieleen, on sumu. Upea sumu, joka peittää metsän ja antaa leffalle sen parhaan ulkonäön, joka yksikään näistä leffoista onnistui luomaan. Elokuva on huomattavasti psykologisempi kuin mitä päältäpäin luulisi. Päähenkilömme Larry Talbot, jota näyttelee Lon Chaney Jr., pelastaa ystävänsä suden hyökkäykseltä, mutta susi puraisee tätä ja aamulla sekä haava että susi ovat kadonneet. Jälkimmäisen tilalla on ihmisen ruumis, joten ei varmaankaan kauaa tarvitse miettiä, mitä on tapahtunut. Tämä leffa toimii todella hyvin, antaessaan meidän tutustua päähenkilöömme. Aluksi todella tykästyttävä Veikkonen, ja me näemme sen silmissä, kuinka miehen mieli alkaa todella pettää surulle, kun tämä ei ymmärrä tapahtumutta. Mutta kun täysikuu koittaa, tälle alkaakin valita, mitä on tekeillä. Sivuhahmot ovat myös loistavia. Tuon Cloud Rains, Talbotin isänä ja Evelyn Ankers, joka oli Universalin suosima naisnäyttelijä tyttöystävänä. Ainoa asia, mikä leffasta puuttuu, on kunnon muodonmuutoskohta, ja itse täysikuukin olisi ollut kiva nähdä. Mutta ilmankin niitä, Wolfman on ykkösluokan ihmissusileffa. Oma suosikkini kyseisestä genrestä. Numero 6. Frankenstein. Tarina miehestä, joka luo hirviön. Frankenstein on niin klassinen elokuva, että siitä on melkeinpä turhaa edes puhua. Me kaikki tiedämme sen. Kuva, jonka elokuva loi monsterista, on niin legendaarinen, että se tulee mieleen kaikilla, jotka edes ajattelevat Frankensteinin tarinaa. Ja itse elokuvan laatu heijastaa tuota mainetta. Hautausmaasta laboratorioon, metsien ja lopulta tuulimyllyyn asti, jokainen kohtaus tässä elokuvassa on ykkösluokkaa. Boris Karloff monsterina on niin hyvä, ettei kukaan ole päässyt edes lähelle. Kukaan ei voi unohtaa tuota uteliaan tyhjää katsetta, tai tapaa, jolla monsteri liikkuu, aivan kuin se vasta opettelisi. Jokainen sivuhahmo jää mieleen elokuvassa, mutta nimikkohahmomme on se esikuva kaikille hulluille tiedemiehille. Loppujen lopuksi tämä elokuva on niin hyvä ja puhuttavaa on niin paljon, että voisin tehdä kommenttiraidan koko leffalle. Se on tarina miehestä, joka meni leikkimään Jumalaa ja sai maksaa siitä kalliisti. Numero 5. Invisible Man. Yhdestä James Wayven elokuvasta toisen James Wayven elokuvaan. Alkuperäinen Invisible Man on tarina miehestä, joka onnistuu muuttamaan itsensä näkymättömäksi, mutta rohdon sivuvaikutuksena hän menettää mielenterveyden ja lähtee vallanhimoiselle rampakelle. Temput, joita hän tekee, evolvaavat harmittomista kepposista murhaan. Mutta hän ei kuitenkaan ole pelkkä verenhimoinen tappaja, vaan kaiken tuon hulluuden alla hän on edelleen oma itsensä. Kohtaus, jossa tämä puhuu tyttöystävälleen, saa katsojen sympatiat nousemaan hahmoa kohtaan. Musta komedia on kuitenkin se, joka tekee tästä leffasta niin hyvän. James Whale näki sen komedioisen potentiaalin ja otti kaiken ilon siitä irti. Mä tein tästä elokuvasta juuri kunnon arvostelun, joten te saatte enemmän informaatiota siihen sieltä. Numero 4. The Mummy. Kyllä vain. Muumioleffoja oli ennen Brendan Fraserin trilogiaa. Boris Karloff on ihan mahtava nimikkohahmonamme Imhotepina. Tämä saattaa olla Karloffin paras rooli. Muumio voi aluksi tuntua hieman hitaalta elokuvalta, mutta antakaa sille mahdollisuus, ja jatkuessaan elokuvan todellinen mahti tulee esille ja imee teidät pauloihinsa. Sitä voisi odottaa, että muumiomme olisi jonkinlaisella kostotehtävällä, mutta sen sijaan tämä yrittää vain saada takaisin tuhansia vuosia sitten menettävänsä rakkauden, prinsessa Ankhsenaamunin, jonka sielu on uudelleen syntynyt nykyajan egyptiläiseen.
miltä se kauhuleffa kuulostaa. Tarina rakkaudesta, joka kesti läpi tuhansien vuosien. Rakkaustarinastaan huolimatta, leffa on hyvin kriipi tunnelmaltaan. Syy tähän on vähäinen musiikki sekä loistava kameratyö. Paljon upeita otoksia monsteristamme. On myöskin mainittava yllättävä väkivallan määrä. Flashback-kohtaus näyttää, kuinka Imhotep haudataan elävältä ja kuinka joukko ihmisiä lävistetään. Edward Van Sloan on myös loistava sankarina. Hahmo muistuttaa hyvin paljon Van Helsingiä Draculassa, ja se ei ole huono asia. Numero 3. Son of Frankenstein. Ei sitä uskoisi, mutta kolmas elokuva Frankenstein-sarjassa on se kaikista parhaiten toteutettu. Basil Rathbone on loistava Wolf Frankensteinina, alkuperäisen tiedemiehen poikana, joka saapuu isänsä kotiseudulle saaden pelkkää vihaa kyläläisiltä. Tavattuaan isänsä entisen kumppanin Igorin ja löydettyä isänsä luoman monsterin koomassa, Wolf rupeaa pistämään monsteria kuntoon yrittäen kesyttää sen. Mutta Igor on kuitenkin ainoa, jota monsteri tottelee, ja tämä käyttää sitä hyväkseen omiin suunnitelmiinsa. Samalla kun kylän puukätinen ja epäilevä tarkastaja Krok alkaa nuuskimaan Wolfin tekosia. Tämä leffa saattaa sisältää korkeimman tuotantoarvon mistään kulta-ajan monsterileffasta. Budjetti oli harvinaisen korkea monsterileffalle, ja se näkyy ykköstason lavasteilla, puvustuksella sekä näyttelijöillä. Basil Rathbone näyttelee pääroolissa, parempi kuin Colin Clive aiemmissa elokuvissa, ja Igoria näyttelee Bela Lugosi. Lugosin roolisuoritus on niin hyvä, että se saattaa ylittää Draculan. Jokainen sana, joka Igorin suusta lähtee, on sanottu tuolla käheänä möreällä äänellä. Yes, he was hunting. Ja sä et ikinä tiedä, mitä hahmo päässä liikkuu. Monsteri itse on valitettavasti siirtynyt pienempään rooliin. Puolet elokuvasta se vain makaa alustalla, ja kun se herää, niin huomioile silloinkaan siinä. Saattaa haitata osaa katsojista, mutta totta puhuen alkuperäisessä kirjassakaan monsteri ei aina ollut se huomion keskipiste. Mutta Son of Frankenstein on yksi parhaiten tehdyistä kauhuleffoista ikinä. Ja vain kaksi Universal Monster-leffaa ylittävät sen meikäläiselle. Numero 2. Bride of Frankenstein. Kyllä vain. Vaikka kolmas osa onkin se parhaiten tehty koko sarjasta, niin toinen osa on edelleen se meikäläisen ylivoimainen suosikki Frankenstein-elokuvista. Tämä leffa antaa monsterille lisää sympatiaa, persoonaa, ja sisältää yhtiä parhaimmista kohtauksista, mitä olen ikinä nähnyt elokuvissa. Tutkeen monsterin mieltä sekä tämän kykyä oppia, tämä leffa todellakin leikkii ajatuksella, että kuka on se todellinen hirviö. Fakta, että monsteri oppii puhumaan tässä elokuvassa, tekee tilanteesta 1000 kertaa mielenkiintoisempaa. Kohtaus, jossa se on sokean miehen kanssa, on sanoin kuvaamaton. Samalla tämä leffa tekee tilanteesta mielenkiintoisempaa myös itse Frankensteinin kohdalla. Oppien läksynsä edellisessä leffassa, Frankenstein on päättänyt jättää tutkimuksensa tähän, mutta kun Dr. Pretorius, jota näyttelee Ernest Tessinger, saapuu ja pakottaa tämän yhteistyöhön, Frankenstein joutuu kovimpiin tuskiin tietäen toistavansa edellisen leffan virheet uudestaan. Itse Pride, vaikkei olekaan ruudulla pitkään, on myös unohtumaton. Mä rakastan sitä, miten tämä on designattu. Tuo jännä hiustyyli, nuo arvet kaulassa. Ja tuo sihahdus, minkä se päästää, kuin panikoiva eläin. Se ei vain unohdu. Mestariteos ei riitä kuvailemaan Pride of Frankensteinia. Se on enemmänkin kuin vain hyvä elokuva. Se on yksi parhaimmista, mitä valkokankaalle on ikinä tuotu. Ja sitten se numero 1. Dracula. Miksi se on numero 1? Sitä on vaikea selittää. Sillä voi olla jotain tekemistä sen asian kanssa, että tämä oli ensimmäinen kauhuleffa, minkä ikinä näin. Ja niin onkin. Sillä voi olla jotakin tekemistä sen asian kanssa, että uninen tunnelma, jonka tämä leffa luo, on vertaansa vailla ja toimii joka ikinen kerta. Ja niin onkin. Sillä voi olla jotakin tekemistä sen asian kanssa, että Dracula on mielestäni kauhuhistorian paras vihollinen. Ja tämä elokuva tekee Draculalle parhaiten oikeutta. Ja niin onkin. Dracula on viimeinen elokuva, joka kannattaa katsoa, jos odottaa paljon verta ja toimintaa. Tämä leffa on jotakin ihan muuta.
Joka ikinen kerta, kun mä katson tämän elokuvan, mä vain imeydyn ensi freimeillä sisään. Ja on kuin itse kokisin kaiken, joka tässä elokuvassa tapahtuu. Bela Lugosin Draculana on meikäläiselle se vihollisen perikuva. Hyvin karviva, mutta hiljaisella ja tunnelmallisella tavalla. Mutta samaan aikaan hahmo on hyvin ystävällinen ja luonnollinen ihmisenä, aivan kuin hyvän vihollisen kuuluisikin olla. Kaikki näyttely tässä leffassa ei ole hyvää, etenkään sivuhahmoilta, mutta se ei estä kohtauksia toimimasta. Dwight Fry on aivan mahtava Renfieldinä. Sä et saa silmiäsi irti tästä sekopäästä. Edward Van Sloan esittää Van Helsingiä. Miehen näyttely ei ole mitään Oscar-tasoista, mutta asiat, mitä Van Helsing sanoo, ovat ikuisesti jääneet mun mieleeni. The strength of the vampire is that people will not believe in him. Alun Transylvania-kohtauksista Lontooseen kaikki näyttää upealta. Olen tietoinen siitä, ettei tämä leffa ole kaikille, ja monet tulevat olemaan eri mieltä valintani kanssa. Mutta mä en välitä, koska minä en ole yhdessäkään elokuvassa kokenut sitä, mitä minä koen, kun katson Draculan. Mutta siinä oli meikäläisen top 10 Universal Monsters-leffaa. Toivottavasti kiinnostuitte näistä. Muistutan vielä kerran, että tämä oli vain oma mielipiteeni, ja että sijoitukset eivät ole se pääpointti, koska kaikki ovat massiivisia suosituksia. Rakijoona kuittaa, kiitos ja morjens!